Morjesta! Mä oon Teemu Hartman ja mä oon tällä hetkellä tekemässä matkaa Camino de Santiagon lähtöporteille. Tällä hetkellä mä oon Barcelonassa liikenneympyrässä, missä me vietettiin Sannin kanssa viime yö. Oikeasti uskomatonta! Apua! Jos sua Hartmanittaa, tääl on sun kanava. Teemusta seuraa, oot aina perillä. Me ruvettiin pakkaamaan Sannin kanssa kamppeita noin 24 tuntia sitten ja saatiin siinä pieni alkupaniikki ja alkukiire aikaan. Viimeisen illan ostoksia, kepukat. Sannille makuupussilakana. Paska. Maitohappobakteereita. Ja uudet kengät. Saatiin tulla tänne sukkamestareiden tehtaalle valitsemaan meille haluamamme sukat matkaan. Eikö me ihan reilusti näitä oteta? Ja hyvännäköiset sukat valikoitu täältä meille matkaan. Päiväni sukkatehtaan työntekijänä. Aika mestari kyllä. Tää on oikeessa. Kaikkiin mahdollisiin olosteisiin. Tätä sä et saa kävelemällä pukki. Pitää jalan kuivana. Tää on niinku joka päivä sen tai iso kävelymäärä. Tällä jos sulla on lenkkarit vaikka kävelyssä, niin on oikein paksumpi pohja. Eli se tuo semmoista pehmeyttä. Jos on kivikkoa sun muuta, niin se ehkäisee sitten sitä jalan liikkumisen aiheuttavaa mahdollista rakon syntymistä siellä kengässä. Ei muuta kuin isot sentit. Me ihan fanitetaan teitä. Viimeisen illan ateriaa. Katso tää video. Pari tuntia lähtöä, niin on hyvä hetki ruveta katsoa vähän kamppeita kasaan. Tunti lähtöön. Mitä tuntuu? Paniikki alkaa hiipiä pikkuhiljaa. Ei hirveän pahasti vielä, mutta kohta varmaan iskee. Joo, näyttää olevan aika valmista täällä tää pakkauspuoli myös. Joo. Sanni häseltää menemään ja minä syön puuroa. Teemun passi on hukassa. Mä oon ihan varma, että mä oon nähnyt sen. Mä oon laittanut sen jonnekin rekkuun, mutta nyt se ei ollut siellä, missä mä oletin sen olevan. Hyvä startti. Miksi sulla on makaronia mukaan? Tonnikalaa. Tonnikalaa löytyy, joo. Hyvä. Passia etsiessä löysin onneksi jumittuneita karamelleja. No mutta en mä usko, että se passi on niin olennainen, kun on kuitenkin tämmösiä paljon tärkeimpiä juttuja mukana. Ei ole täällä. Missä sä oot viimeksen nähny? Yes! Kyllä, nyt mä oon laittanut sen tuon. No, mutta hyvä, että se löytyi nyt. Onko se vielä voimassa? Niin, ei mitään. Niin. Ensimmäistä kertaa ikinä rinkkaselässä. Miltä tuntuu? Painavalta, mutta siis ei oikeasti niin paha kuin mitä mä ajattelin. Mm. Hyvä testata nyt tässä vaiheessa oikein. Kaikki.
Mun rinkassa on tällainen security checked lappu. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Täällä on ilmeisesti käyty Finavialta kirje, missä lukee, että minun 2 powerpankia on viety. Ne oli tärkeitä. Powerpankit, tulitikut, sytkärit kiellettyjä lentokoneeseen. Mä en tiedä tämmöstä. Liikenneympyrä sitten seuraavaksi. Mä olin 2019 pyöräilemässä Barcelonassa ja mä etsin telttapaikkaa joka paikasta. Ja loppujen lopuksi mä päädyin tämän liikenneympyrän sisään telttailemaan. Ja sinne me ollaan nytkin matkalla. Mennäänpä katsomaan miltä meidän seuraavan yön telttapaikka näyttää. Apua. Ihan vimpa päälle. Tää on kyllä kiusallista, että joutuu kattoo ohjeita, mutta on melkein kyllä pakko. No niin, teltta alkaa muistuttaa etäisesti telttaa. No, ei tässä oikeesti oo kauaa mennyt. Ehkä 10 minsaa vartti me ollaan tätä tässä väännetty. Että... Mulla oli siis koko ajan hallussa tää homma. Mä vaan esitin videon tähden. Niin justiinsa. Mut siis toihan alkaa näyttää ihan oikealta. Kyllä tähän teltta tulee. Ollaanko me nyt tarpeeksi lähellä? Homeessa. Tää on nyt ollut hetken aikaa kosteena, mutta ehkä se sitä tuulettuu. Mä tuun sun viereen nukkumaan sitten. Joo. Siellä on tilaa. Voidaan pitää tätä rinkkatelttana ja tota nukkumistelttana. Niin. No niin, tässä on siis mun retkipatjani. Siis... Joka on tainnut unohtua pussiin. Siis toi on ihan hirveen näköinen. Ei. Taitaa olla semmonen homma, että mennään huomenna patjakaupoille. Joo, se voi olla aika hyvä idea. Teltan kasauksessa meni joku pieneen, koska tuossa kuuluisi olla semmonen pyöreä kaari. Mutta kyllä tällä nyt yhden yön nukkuu. Nyt on ollut aikamoiset sekoilut käynnissä tässä illalla, niin pieni gourmet vino rosado rentouttaa mukavasti yöpuulle. Tämän päivän agendana meillä on päästä Camino de Santiagon lähtöportille, Ranskan puolelle, Pyreneille, kaupunkiin, jonka nimeä mä en taaskaan nyt sitten muista. Mutta tästä juodaan aamukahvit ja lähdetään matkaan. Toisena agendana meillä on etsiä mulle uusi patja tämän kauhistuksen tilalle. Tästä patja-episodista on nyt opittu se, että ei kannata laittaa märkää patjaa bussiin ja jättää sitä puoleksi toista kuukaudeksi sinne bussiin. Me puukattiin Barcelonasta Pamplonaan tämmönen kimppakyyti matka ja nyt me todettiin, että hän onkin pelkkä kusettaja, joka yritti höylätä meiltä rahat pois. Ja nyt me ei tiedä, että miten me liikutaan tältä Barcelonasta eteenpäin, joten meidän pitää nyt kehitellä jotain. Ehkä mennään kaljalle. Tässä Kaleksilla vähän tutkittiin meidän mahdollisuuksia ja näyttää vähän siltä, että me ei tulla Barcelonasta mihinkään tänään pääsemään. Me käytettiin vähän liian paljon aikaa aamukahvitteluun ja muuhun kikkailuun, niin näyttää siltä, että menee huomiseen, mutta meillä on 7 viikkoa aikaa tästä hetkestä, joten me voidaan hyvin käyttää yksi ylimääräinen päivä Barcelonassa. Paluu liikenneympyrään. On hyvä. Hyvä. Niin hyvä.
No niin, se on toinen aamu meidän reissullamme. Ja jos tämä paikka näyttää vähän samalta kuin eilisen aamun leiripaikka, niin se voi johtua siitä, että tämä on sama paikka. Me palattiin häntäkoipien välissä pitkän päivän jälkeen sitten tänne liikenneympärään. Tämän päivän agenda meillä nyt on sitten selviytyä bussiin. Me katsottiin, että illalla lähtisi 10:00 bussi. Sitten me saataisiin siinä hyvät yöunet bussissa. Oltaisiin 4:00 siellä kaupungissa, mihin meidän piti eilen päästä. Ja tämän päivän agendana on myös tehdä kaikki, mitä eilen piti tehdä. Eli ostaa mulle patja. Mä nukuin toisen yön ilman patjaa ja rupeaa ehkä olemaan patjan paikka pikkuhiljaa. Mutta joo, fiilis on edelleen korkealla. Nyt poistutaan liikenneympyrästä toivottavasti viimeistä kertaa ikinä. Tää nyt illalla takaisin. Toinen päivä Barcelonassa lähti käyntiin perinteisillä 2 tunnin kahvitteluilla. Ja nyt me lähdetään Barcelonan keskustaan, tonne tai jonnekin, mä en tiedä missä se on, ostamaan mulle telttapatjaa ja leirikenkiä, jotain sandaaleita tai lipokkia. Tässä kaljalla ollessa niin mietittiin semmoista, että mehän ei päästä täältä mihinkään tätä Barcelonaa. Yo quiero botones más. Fluentti. Me käytiin muutamassa patjakaupassa ja siellä valikoima oli kohtuullisen heikko, mutta meille sanottiin, että 3.5 kilometriä tonne päin on Decathlon-niminen kauppa ja sieltä me saadaan mulle patja. Yes, löytyy. Nyt nukkuu makeasti ensi yönä. Eikö ensi yötä, kun nukutaan bussissa ensi yönä. Sitä seuraava nukun. No mut siis tää on kyllä parempi tavalla tähän mennessä kokeilla, mutta miten? Tää on hieno. Ota pois. Kato tonne ylös. No niin, päästiin vihdoin Barcelonasta lähtemään kohti Pamplonaa. Nyt kello on 22.08 ja meillä on 4:00 aamulla tää bussi Pamplonassa. Ja nyt me painotaan Untermaille. No niin, päästiin Pamplonaan ja bussista noustessa vielä vähän väsypainoi. Niin lähdettiin rehellisesti tänne puiston puolelle ja ajateltiin, että otetaan vielä pienet torkut. Tässä on ihan makea kyllä makoilla tällä raunioiden keskellä ja katsella upeaa tähtitaivasta. Kauhean niin kuin sitä touhua. Nyt ollaan Ranskassa. Nyt ollaan Ranskassa, kyllä. Giant Pient Didem. Piedeportissa. Saint-Gien Piedeport. Tämä meni itseasiassa varmaan muuten aika oikein. Ei vittu. No niin, täällä ollaan viime yön telttapaikalla. Me päästiin vihdoin Camino de Santiagon lähtöpaikalle. Tämän kaupungin nimi on Saint-Jean Pied-de-Port. Ja me yövittiin täällä viime yö tällaisen raunion reunoilla. Kiivettiin illalla vielä tänne mäelle ja saatiin teltta tuollaisen puskan alle. Ja aamulla kun herättiin, niin oli täynnä tämmöistä sumua ja auringonsäteitä. Tänään alkaa!
Kiitos. Kun on kukkulan kuningas. Monien vaiheiden jälkeen me vihdoin löysimme tiemme Saint-Jean Pied-de-Porttiin, mistä me aloittaa meidän vaellus. Vahingossa satuttiin osumaan Camino de Santiagon informaatiosentteriin ja saatiin sieltä meidän passi. Ja nyt vihdoin me aloittaa meidän Camino de Santiago 800 kilometrin vaellus. Yes! Vihdoin. Gracias. Suscríbete. Adiós.